Joo, terve. Tässä testailu vähän syöttöpöytää ja sitten klapikoneita. Kyllähän tämä syksyllä kaavettu puu on kyllä sitkeetä, että kyllä huomaa tuossa halkaisuhommassa, niin kyllä se pitää viimeiseen asti kiinni toisistaan. Meinasin, että tein enempikin näin syksyllä näitä puita, mutta tuota, kyllä se jää kevääseen nyt sitten. Paljon helpommin pikkusen jäinen puuni halakee ja sitten ei ole mitään homehtumisen riskiä eikä semmoista, ei tuu mitään semmoistakaan. Mutta onpahan nyt testattu, että ei heti keväällä tarvii jotakin isompaa ruveta korjailee. Terämuutoksen tein tuossa. Se on nyt terotettu loivempaan kulumaan. Ja sitten tuo ristikkoterä on enempi vaakemmassa. Semmonen. Ja vähän vähemmällä voimalla sitten menisi. Eipä tässä muuta nyt oikein ole. Muuta nyt oikein semmoista tuu mieleen, mitä on muuttanut. Se, että joo, tuohon pöytään joutui tuo rullastoa vähän muuttaa, tai otin vähemmäksi niitä tuosta keskeltä, siellä on yksi iso, niin se on nyt osoittautunut ihan toimivaksi. Ja sitten tää syöttöpöytä on tässä lähempänä konetta, niin se tulee just sillai pääilmassa tuohon matolle sitten tuo puu, että aika hyvä etäisyys on, kun lyhyttä tekee. Ja toimiihan se tietysti pisemmälle puullekin sitten, kun tuo matto menee vielä lähemmäksi tuota sitten pöytää. Niin, ja semmonen juttu oli vielä tässä kun tuota lämmitteli öljyä ja ajelin tuota noita rullia sitten pyörittelin, niin katsoin, että miten se tuo takimainen rulla pyörii noin paljon hittaammin. Pitihän niihin tulla samankokoiset moottorit. No eihän ne sitten ollut, että tää etumainen moottori oli 50 ja takimainen 80, niin sillähän se vähän ruopsutti tämä vetorulla tyhjää, kun takimainen rulla pyöri hittaammin, niin se ei antanut sieltä puun tulla. Nyt siinä on molemmat moottorit 50 ja sovitettu sillä, että se käy nyt sitten tämä maton pinnan kanssa samaan tahtiin työntää tuolta, niin kyllä sieltä nyt aika kivuttomasti puu tulee. Olin kahtanut sitten vitosen kasiksi ja yrittänyt laittaa niin kuin 80. Mutta sitten tuossa tuo vauhtihomma, niin se käy 50 paremmin tämän maton kanssa. Joku puu tulee ihan itekseen tuohon topparille ja siitä vaan kahmaseen. Mutta vänkkyräisempiä pitää sitten autella tuohon. Mutta sekään ei haittaa mitään, ne tulee niin köykäisesti kuin se on vinossa. Niin. Siinä saa sitten käsiin vielä vähän oijottua niitä. Ei se mitenkään niinku huono juttu.